Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Opera GX:n kanssa, mutta siitä lisää hetken kuluttua. Anneeko näytös jotain tommosen hyvityksen? Mun ihan ensimmäinen kalja, mitä mä oon ikinä juonut. Mä en tiedä, onko tää kokista tai saattaa olla kokista. Musta tuntuu, että tää voi olla kokista. Mutta Venää, ensimmäinen ikinä. Muistatteko, kun Fortnitessa oli Marshmello tai Travis Scottin konsertti? Se oli sikamakee, mut kui makee ois, jos sun nettiselain itsessään toistais musaa, kun oot netissä? No GX Playerin avulla se on täysin mahdollista. Saat GX-sivupalkkiin kaikki Spotify, Apple-musiikit, YouTube-musiikit, mitä ikinä, kaikki musiikkialustat. Tässä siistiä on se, että osaa pauseen musan, kun avaat vaikka YouTube-video ja sitten jatkaa musaa, kun sä suljet sen tabin. Samalla kuin esimerkiksi puhelimessa, jos avaat vaikka joku sovelluksen, se sulkee sen musa. Ja sitten kun sä suljet sen sovelluksen, se lähtee taas pyöriin. Mä en oo ikinä nähnyt ennen tätä mahdollisuutta tietokoneella, ja Opera GX mahdollistaa tän. Ja niin kuin moni teistä varmaan tietää, joka mun live ei katsellut, että mä oon ite käyttänyt tätä Opera GX-selainta todella pitkän aikaa. Melkein siitä asti, kun tää on tullut. Ja ylipäätään muutenkin tää selain on tehty niin, että se on ajateltu gamereita. GX:llä sä voit droppaa suoraan GX-corneriin, missä näet helposti popeimmat ilmaiset pelit, parhaat diilit, uudet tulevat julkaisut, tuoreimmat peliuutiset, kaikki nää samassa paikassa. Kannattaa käydä droppaa tänne, koska näet just mistä kaikista paras peliluutti oikein on. Mikään muu selain ei anna sun kustomoida sun selainta niin monipuolista kuin Opera GX. Voit mennä sun easy setupiin oikeasta ylänurkasta, valkkaa joko Opera omista spesiaaliteemoista, taustakuvista, tai kustomoida kaiken alusta asti, väreistä asti, plus vaan lataa oman kuvan koneelta siihen. Pystyt seuraamaan sun suosikkistriimaa ja Opera GX:llä tosi helposti, koska Operan sivupalkkiin on integroitu Twitch, Discord, WhatsApp ja kaikkea muita sovelluksia. Saat notit suoraan, et missään livei tai viestei. Klikkaa kuvauksesta tai pinnatusta kommentista, niin voi lataa Opera GX:n täysin ilmaiseksi joko tietokoneelle tai puhelimelle. Jätti iso kiitos Opera GX:lle tämän videon sponsoroinnista, mut nyt mennään takas videon pariin. Tulee copyright muuten. I need a dollar. Tulee copyright. Viime biisissä. Mut setti tää maistuu ihan kauhealta legitisti. Hyppi. Chatti, uskallanko mä legitisti maistaa tätä? Uskallanko mä chatti legitisti maistaa? Mä en tiedä chatti oikeesti uskallanko mä. Mä maistan ekaa kertaa ikinä, okei? Mut älkää sitten kertoko mun äitille, okei? Ei. Vitsi, tää puskee vaan vastaan, Chatti, mun ensimmäinen ikinä kerta kun maistan. Vittu, tää on niinku se chatti, tää on jotenkin... Vittu, mikä maku tässä niinku on joku ihan surkea jolkamaku. Eikö tää niinku siis oikeesti, tää maistuu niinku kun ois jotain sukkia pistetty johonkin vesilasiin. Tää on karseeta. Siis, okei, mä en edes maistanut kunnolla, mä testaan. Okei, Venäjä, mä testaan. Mitä mieltä, onks toi niinku hyvä vai huono? No kyllä, ihan ok. Oi, kyllä maistuu juotavat. Niin sähti mun silmät vaan alkoi legit vuotamaan. Mun silmät vaan legit alkoi vuotamaan. Toi oli legit liian rankka. Toi oli legit liian vahva. Oh. Joku betti. Me otetaan legitisti 100 euron betsillä. Noniin, antaa palaa. Pistä täpöö. Täpöö. Ja valkoinen melkein sisään. Valkoinen melkein legitisti vittu meni sisään. Siis tää vetää, mä lupaan, tää äijä niin säkki pelaan. Tää on niin mitä, tää luulee, että niinku, Karke luulee, että jos se Fortniteissa jaksaa juosta, että se jaksaa Irlissäkin. Että, irti siitä vitun irti! Miksi toi koskee käsillä? Mulle pitäisi tulla tästä käsipalloa. Toi legit cheattaa. Ja täydellinen jättö. Sä legit cheattasit tossa. Mä en cheatanut Sä legit cheattasit tossa. Mä en legit cheatannut. Se pukas. Minkä värinen mä oon? Raita, tietenkin. Niinku sun paidassakin. Miten toi ei mukaan mene? No, onko yllätys? Ei oo ihan hirvoinen.
Mut en mä saa mulla ei oo mainoksia mun liveis muutenkaan. Ei! Mä joku vuosisadan soti keskelle, se on 8 vaikea. Ja ei. Siis... Nyt mä pääsen. Tuurilla. Ihan niin meni niin just tän raosta, just ja justiinsa. Okei, tää vetää speedrun. Mitä? Meneeköhän tää? Ei vitus mene. Ei varmana mene. Joo, kaveri melkein. 4, mahtuuks toi 4? Mahtuu. Chattieks niin? Joo, mahtuu. Helposti. Vittu, sormi lipsahti. Se osui teka raidalliseen, mä sain kässää. No niin saat. Vittu, chatti mun pukas. Mulla chatti pukas. Ei. Nyt mä näytän. Ja saatat joku nössykkäpalleron heti. Mä koitin vetää tokakierrettä. Se ei toimi niinku biljardissa. Siis oikee biljardi eli kasibooli on paljon parempaa kuin tää. Kato, mä ratsastin sen. Ei lähellä. Niin lähellä. Ei lähellä. Chatti, miksi tää on netissä helpompaa? Chatti, mulla on niitä huijausviivoja täällä. Kottakaa tää. Mä en tarvi huijausviivoja. Siis onko sä saanut yhtäkään vielä sisään? 2 sisään. Et oo. Monta sä oot saanut sisään? 3. Chatti, mä ratsastan. Minkä? Oo. Nyt raidaa. Okei, nyt mä... Okei, tricksotti. Ja täyden. Okei, mä etin ton taktisesti. Okei. Ei se kyllä 2 putkea voi saada. Ei mitenkään. Siis eihän tossa edes oo Joo, saat legitisti 10 €, jos toi menee sisään tänne. Ei vitus oo saamassa. Piti sanoa, kato. Ei sulla ole voimaa. Sun mailas on niin löysä. What? 1 tunti on 10 €, no toi kuulostaa legit. Siis tässä ei oo sitä liuutinta. Tässä ei oo sitä liuutinta pistettynä. No ei näihin ei IRL:ssä oo mitään häksimailoja. No ei, mut sitä sinistä tai tahmaa. Okei, nyt tää peli on muuten ohi nyt. Okei, joo, on ohi. Siis monta käsäriä sä oot ottanut? Siis kattokaa Levan ainoat palssit, mitä se vetää sisään, on joku tommoset. Siis sä ammutkin kuin tyttö, kun sulla kun sä vedät niinku silleen tuolla sun sormitaktiikallas. Sen takia mulla lipsahti. Niinku kattokaa tätä taktiikkaa, pojat. Ja silti. Joo, toi ei mukaan mennyt. Siis sä kyllä vedät aika läheltä silleen. 100 kruunaa tunnilta, ja siis mitä tää äijät spämmää tätä käsipalloa mulle? Ymmärrätkö, että mä voitan tällä, kun sä vaan annat Mä annan mulle sulle käsipalloa? tasotusta ja sulle ei silti riitä. Sä osut mun palloa. Venä. Sä osuit mun palloa. Mun vuoro. Mä en osu. Chatti osuko se? Kato toi keltainen ton oranssi siitä. Ammu keltainen. Melkein. Siis voiko sä antaa mulle yhden kasarin? Missä ne vitun viivat on? No sitä mä just tässä sanoin kanssa. Siis kun ei näitä voi osua mihinkään. Okei. Mä vedän tänne. Tää... Mitä tää suunnittelee? Niinku legit yritäksää. Siis chatti, joo, naura vaan nyt, mut mä niinku otan tän vielä. No sitä just tää, sulla on jumissa toi. Eikö mitä ihmettä, sulla on näin vähän...
Käsipalloltahan se näyttäis. Tässä ei oo sitä sinistä. Ai jaa. Onks tää vielä comeback? Chatti, kattokaa. Mä chatti pelaan tänne. Mä chatti suunnittelin tän kokonaan. Vedän ekana tänne tonne. Mä kimmotan tän valkoisen, että se jää johonkin tähän. Mä vedän ton. Sen jälkeen mä räipätän ton tohon. Sit mä lyö nyt se eka ohi ennen kuin rupeat suunnittelemaan vitu loppupeliä. Okei, täydellinen jättä. Justiinsa niinku mä sanon. Noniin. Legit. Mihin sä tähtää? Mulla olisi mennyt toi täydellisesti toi 7 nyt seuraavana tuolla. Mun plääni legitisti olisi toiminut. Sä jätät mulle kyllä ihan sähkeen, kato tää jättä. Joo, sä et pysty edes saamaan, mulla oli backup tässä. Kato tää. Tää lipsahti! Tää mitä vittu? Kuin vittu säkki voi olla? Okei, mä voitan. Ei tää voi ampua kierrettä, kun tää lipsahtaa. Mä koitan ampua takakierrettä, mutta tää lipsahtaa. Harmittaa sellainen... No ei varmana mahu tästä raosta. Eikö kyllä se ehkä voi mennä. Löikö sä jo? Okei! Mutta miten mä tuon? Okei. Siis mä saan niin käsärin nyt, Mutta okei, kato mitä mä teen. Vedät valkoisen sisään. Ei, et griefaa mun pallo. Miten sä pistit mun pallon tonne? Eikö se oli sun? Mä vedän kosin. Mitä? Miten toi meni? Mitä sä... What? PO3. Tää on niin PO3. Tää on PO3. Okei, PO3. Häviää menee Kosaleen pöytään, niin meikä pottaa tästä. Ai. Mihin sä piilotit se kolmios? Okei, Toi oli ihan hyvä aloitus. Okei, mene, tule. Hei! Et yritä, sä kusetit viime pelissä ja hävisit silti. Sä kusetit vittu viime pelissä. pelissä. Miksi sä kuvasit sitä? Miksi sä katoit sitä? Noniin, nyt meikä lähtee sitten. Okei, tää kaveri... Okei, nyt on Angle. Ja ei mene sisään. Siis sä voitit niin viime pelin niin tuurilla, kun sä tuuritit se 13. Toi oli niin unlucky legit. Sä et osunut mihinkään! Sä et vittu osunut mihinkään! Ei vittu, sä oot säkkikorkea. Joo, sammut niin hyvää. Mitä mulla on näin säkkejä tästä? Siis me legit ollaan niin hyviä kosiboolissa. Me ollaan niinku, me tiedetään miten tää peli toimii, mutta meidän kädet ei vaan toteuta mitä me halutaan. Nyt se 12 menee pakolla. Rullas hihat, okei, nyt se rupes pelaa. Vittu, mä lupaan tää missaata. Ei mitäs vittuu, Karke. Se veti taas valkosen tänne. Kyllä se meni. No en mä sanonut, että mikä menee. Tietenkään. Joo, niin nössykkähän se siellä paikalla. Jep. Mitä? Okei, se kaveri alkoi softaimaa. Tää kaveri legit alkoi softaimaa. Ei mene, saat 10 euroa, jos ratsastuksella osuu vihreä. Naps! Vähän vasemmalle. Leva huijas viimeksi. What? Siis sulla on niin helppoi palloi vielä. Toi legit bugas. Mitä Aivot vittuu? bugaa. No eikö tää pöytä on vinos tai jotain? Okei, nyt menee 3. Siis perään. 3. Mä vedän perään. Mä vedän 3 päälle. Biljardi montakin.
Heiluu liikaa Karken käsissä. No Karkella on niksat. Okei, kliini. Okei, tää on helppo. Okei, nyt mulla chatti on seli. Nyt mulla on skripti. Siis mitä? NT. Ei se oo menossa, ei sulla tarpeeksi voimaa. Miksi tässä on liikaa kitkaa? Niin. Tää on huonosti silotettu. Levautti käteen. Niin, mutta kun se sai käsäreitä pari. Mitä tää Siis sä mut kyllä niin rahosta koko ajan. Mitä tää pöytälegit on vinossa? Siis voitko sä ampua mulle silleen, että mulla on lähempänä nää pallot? Mun pitää koko ajan vetää jotain usain poltteja. No paljon talo... Osu. Okei, toi oli legit aika hyvä jättö. Niin oli. Legit oli aika hyvä Tätä mä hain jättö. silleen. Kato tää, mä rotsautan. Sitten jälkeen sanokaa, että se olisi saanut käsipallo. Ja. Rästä 8 maalia. No mikä toi oli? Täydellinen jättö. Kenelle? No mitä ajattelit tehdä nyt? Se on käsipallo mulle. Siis tää kaveri softaa. Siis mitä mä näin säkki tässä videopelissä? Miten tää lipsahtaa taas? Vissiin käsäri tohon. Naps! Okei, mä teen Siis comebackin. tää legit lipsahtaa. Siis me tarvittais sitä sinistä paskaa tohon päähän. Onks mä ykkönen? Vittu. Sitä sinistä saa kysymällä, no vittu kun me ei puhuta ruottia. Viimein. Oliko sun eka kori? Oliko toi sun eka kori? Okei, nyt se lähtee comeback. Onko sä ihan varma tästä, Karke? No kyllä siinä oli melkein yritystä. No kyllä, siis sä rupeat lämpeen. Sä legit rupeat lämpeen Mulla alkaa tässä. tulla semmosia krispimpiä shotteja. Tää? Mikä vitu? Okei, sä oot joku pro. Mä et ollutkaan. Mä melkein olin Siis miten pro. vitussa sun sormi oli? Mä melkein olin pro. Sormi oli tällä jotenkin. Okei, tää voi maksaa. Karke löytää uusia strättejä. Kun Karke ei tiennyt, että tuo käsi tarvii käyttää biljardissa. Se legit luuli, että biljardia pelataan vaan hiirellä. Se oli ihan shoki, mutta tuli alakertaan. Se oli sellainen, missä ne hiiret on. Mä olin sellainen, mitä vittua sä selit? Ja siellä se on. Siis tää ei ole niin säkki. No kun sä jätät mulle niin vaikeita. Kato miten mä jätän sommosia. Brr. Siis Leva hakkaa mua chattiin. Tää ei voi mennä. Mitä vitsi? Toi oli niin, kattokaa puhalluksen päässä. En oo puhalla. Brr. Pikku trickshot. Siis toi oli kyllä aika kova jättö. Siis ei mulla oo mitään jakoa ees. Ei voi mennä. Toi kakkonen, kattokaa chatti tuota anglea. Ei vitus mene. Okei, kyllä mä vielä ehkä pystyn Siis tähän. chatti, kuin vitun hyvä mä oon pelaa. Kuinka hyvä mä oon pelaa? Kaikki sotit on tehnyt mahdollista. Mut se jättää mulle paremmin. Siis monta Karkella on? 1, 2, 3, 4 palloa. Se on ohi, nyt mä en voi missä. Ottaa trickshotti tonne alas. Tää? Joo, tänne. Okei. Tää ukko. Siis ei edes huono yri. Ei edes huono yri. Mä trickshottaan chatti vaan vikaa, kun Karkella on vielä 10 palloa jäljellä. Leva pölli muijan trickshotin. No mä katoin ihan samaa. Ne pöllii mun trickshotti-takuu. Okei, nyt tää jätkä lämpäs. Täydellinen jättö. Okei, tää legit voi voittaa, jos tää osaa ampua vaan suoraan. Tää legit voittaa, mutta jos tää ampuu vaan suoraan. Please, missä? Lipsaha. Naps. Okei, nyt tää jätkä heräs vai?
Minkä sä vedät seuraus? Kumma? Tietenkin. Okei. Tää äijä. Kattokaa, Karki heräs yhtäkkiä biljardia. Se on vetänyt 2 putkea. GG bro. Vittu. Oh. Please me valkonenkin, please me valkonenkin, please me valkonenkin. Kato. Mulla on 2, Karkella 0. Muistakaa, jos on uusi chatissa, hetäkää kanavatilauksia. Snappi. Ätäkää Snapissa Levaa 3 alla. Mä postailen vähän yömatskuu Karkesta ja... Joo, ei mitään. Kattellaan huomenna taas. Mitä sanoit?